Tervetuloa, Tuupitero tässä, ja nyt kun vähän kiertelin kylässä, niin huomasin, että täällä on joku vienyt ovia. Tai ainakin kolme ovea hävinnyt. Etkö se sinä? Veitkö sä mun ovet? Älä mene mihinkään. Se mun talikkoon. Mä tykkään sulla talikolla peffaa. Ai mun talikkoni. Sitten mä korjaan ovet. Tähän mä oon viimeksi tehnyt. Mä oon ollut täällä viimeksi. Ei. Ei. Se mun talikko. Te leikitte siinä vieläkin. Sitten täällä on joku käynyt vähän lahtaamassa lampaita, vaikka no tuolla lukittuna, niin silti on alle ilmestynyt vähän lihanpalasia. Siellä ei ole enää sit varmaankaan kaikenvärisiä lampaita. Onko sä vienyt mun talikkoni? Ei, enkä mä etten sitä vaan uuteen kaivospaikkaan. Todennäköisesti jäi sinne. Mitäs ovia? Mitähän ovi mulla tää sit on? On varmaan tehnyt kyllä niin paljon ovia, että nyt ois valmiina, mut jos mä teen muutaman oven, niin saa korjattua sitten. Mitäs mä ovi tarvin? Mä pitäis ainakin riittää, tehdään tommosia ovia. Voisi rakentaa vähän kattoa. Tehdään muutama kattokruunu tonne. Täällä muualta hävinnyt ovia. Täältä. Minkä takia? Sä oot mennyt tänne ja häätänyt täältä ton kaveri pois. Mene sinne sisälle. Mene sinne sisälle. Mene. Mene. Sitten tää nyt on, jos sais syksymään siellä, tai en tiedä onko se enää niin väliä. Joskus mä halusin näitä kautta punakiveä, mut nyt mulla on punakiveä niin paljon, et olkoon noo. Mihin täältä on hävinnyt kaikki? Kaikki ovet.
No. Sä oot pysynyt täällä, mutta sä... Saatkin pysyä siellä. No. Noin. Siinä on nyt vähän ovia. Vetkö sä ovet? Käynyt joku ovirosvo. Niin, nyt vähän kokeeksi laitoi kuparia tuohon kattoon, mutta en mä tiedä, tykkäänkö mä oikeastaan jättää tollain. Jotenkin mä tykkään ehkä enemmän tosta yhdestä puusta vaan. No, olkoon nyt toistaiseksi tollain. Mun tää sit vähän kupari, jos joskus tarvii. Mutta sitten... Tummaa tammea ja sit tota... Vihreätä hornapuuta, epämuotoisia lautoja. Jos me aloittais näillä. Siellä menee. Eikä toistaiseksi näyttää nyt katoo suurin piirtein oikeassa kohtaa noihin arkkuihin. Noin yksi. Kattopalkki valmis ja YKK-V6-8. Tässä olikin toinen, kun tuolta toisesta päästä oli mun 8 vielä. Näin, saadaan pikkuhiljaa tätä onnimanniikin vähän tehty. Hetken aikaa tää oli sillä että tuli tehty ihan muita juttuja vaan.
No. Varmaan vielä yhden pinon noita, niin sitten kai se riittää. Mä tykkään tosta enemmän kuin tosta. Ja se pitäisi vielä vaihtaa. Sitten tuohon kattokruunut, tonne kattokruunut jo. Näette kattopalkkien jälkeen tänne sit kattoa. Ei millään raaski heittää hyvää puuta hukkaan. Katsotaas nyt. Mä tehdä yhden noita ja sitten lähtee jatkamaan kattoa.
No niin. Siinä olisi yksi palanen valmiina. Tarvii vähän ketjua. Tummaa puuta. Tekisi vähän keppejä. Tosta pitää tehdä. No on ainakin keppejä sit. Joo, pääsisiköhän oil nyt sitten alkuun. Iuletu! Tässä mä en saa nää laitettu.
No varmaan kyllä liian lähekkäin.